Tervepä terve kaikille katsojille ja kuulijoille. On taas UT2020-jakson aika. Ja nyt on sellainen tilanne, että lähestyy juhannus kovaa vauhtia. Ja jakson nimi tällä kertaa on Juhannus Juudas. Ja se on tosiaan vain yksi jakso, koska Juudaksen kirjeessä on vain yksi luku. Ja tämän vuoden juhannus Juudas on Jyri Lehtonen. Tervetuloa Jyri vieraaksi. Kiitoksia. Jyri Lehtonen on, voisi sanoa, oikein tämmöinen tupla tai tripla Juudas. Nimittäin juhannuksena on kuuluisa konferenssi Keuruulla, helluntailaista juhannuskonferenssia. Ja Jyri Lehtonen on tämmöinen, voisi sanoa, katolishelluntailainen Juudas, eli sä oot, Jyri, kääntynyt katolilaiseksi ja sen jälkeen sä oot lähtenyt pois katolisuudesta, jättänyt kirkon ja kääntynyt helluntailaiseksi. Ja sitten sä oot tullut vielä takaisin, sä oot tehnyt takin käännön toiseenkin suuntaan ja tullut uudestaan katolilaiseksi, mikä on aika harvinainen tarina, että joku on kääntynyt kaksi kertaa. Ja sitten toisaalta sä oot myös jäänyt helluntailaiseksi, eli sä oot siis sekä katolilainen että helluntailainen, mikä on aika mielenkiintoinen tarina kaiken kaikkiaan. Niin ennen kuin mennään tähän Juudaksen kirjeeseen, joka muuten puhuu vääristä opettajista ja harhaopettajista noin pääteemanaan ja tämmöisistä niin kuin kapinoitsijoista ja vähän juuri tämmöisistä luopioista tai tämmöisistä, kerro vähän lyhyesti, miten sä tulit ensimmäisen kerran katolilaiseksi, millaisesta taustasta ja mistä syystä? Joo, siis katolilaiseksi, no se oli tämä, luterilaiskirkossa ei oikein mitään ollut semmoista niin kuin hengellistä pohjaa ja oma hengellinen tilannekin oli mitä oli ja se tämä, mikä se nyt oli nämä seksuaalivähemmistöt, siinä tuli sitten luterilaisen kirkkoon paineli sisään sitten ja sehän nyt ei oikein käynyt mulle. Ja etsi kirkkoa, joka olisi niin kuin Kristuksen kirkko ja pysyä siinä Jumalan sanassa ja papit olisi niin kuin miehiä ja tämä olisi se pohja siinä, että mikä olisi se apostolinen usko ja näin, että se olisi siinä semmoinen, mikä pitäytyisi siinä, mitä niin kuin Raamattu ilmoittaa, että tämä on se niin kuin minkä takia ylipäätään niin kuin yli katolisen kirkkoon ensimmäisen kerran, että ihan Eli pohja. sulla oli luterilainen kansankirkollinen tausta ja kastettu ja konfirmoitu luterilaisessa kirkossa. Ja oliko sulla sitten henkilökohtaisesti jo tämmöinen niin kuin konservatiivinen luterilainen vakaumus jo niin kuin vahvana taustalla vai tuliko se sitten siinä jossain vaiheessa nuorena miehenä? No sehän tuli, se kyllähän se kasvatuksessa tietysti on maalla elänyt suurta osaa lapsuudestaan, niin isäkin sanoi, että maatilan poika ollut siellä, niin Niin. konservatiivinen kasvatus, niin kyllä se sieltä tulee, että Joo. Raamattu on kunniassa ja näin, että sieltähän se kumpuaa, että ei tämmöinen peli, että luetaan nyt homoja, niin eihän tämä nyt Raamattu tue tätä, että tietysti Jumala haluaa tietysti kutsua heitäkin parannukseen ja näin, että ei tietenkään tuomita, että he löytäisivät Jumalan ja tekisivät mielenmuutoksen sitten, mutta että kirkko alkaa siunata ja hyväksyä, niin se on kyllä, että eihän se ole, ei, kirkko voi siunata, mutta ei Jumala näitä siunaa. Eli tämmöinen oli ensimmäinen, voi sanoa, miten, pois työntävä tekijä tai vetävä tekijä sitten suunnasta näkökulmasta riippuen. Ja sä olit sitten, kuinka kauan sä olit katolilaisena siinä ensimmäisen kerran ehtinyt olla? 11 vuotta. 11 vuotta, ja sitten mä muistan sut kyllä sieltä kirkolta, ja sitten jossain vaiheessa tuli tämmöinen pommi, että sä olit sitten YouTubessa tehnyt muutaman videon erikin kanavilla, jossa sitten kerrottiin entisestä katolilaisesta ja sä olit jättänyt kirkon ja tehnyt vahvan pesäeron ja tullut sitten NS oikeaan uskoon helluntailaisena tai vieläpä tietynlaisena helluntailaisena, ei ihan tavallisen suunnan helluntailaisena, nekään ei kelvannut, vaan jonkinlaisena onko se sitten Mauno Mattilaislaisena, helluntailaisena, että kerro vähän, mitä tässä pääsi tapahtumaan ja miten sä koit sen vaiheen. Joo, siis kyllähän se on niin kuin, no koronapandemiahan se pitkälle meni toi, että ja sitten kun
No se alkoi siitä 92 väännöksestä, jota mä oon samaa mieltä Maunon kanssa tosta kyllä, että on siellä jotenkin kohtia, mitkä on hyvin käännetty, mutta paljon on sitten käytän Raamattu kansalle käännöstä, käytän just tästä syystä ja isä Marttikin just kanssa, että käyttää, että näiltä rohkaisuu tämä, mutta niin just tästä väännöksestä lähti sitten, että siitä ne keskustelu. Mauno tarttu näihin ja no kyllä siihen on totta oli, että mulla oli pielessä jotkut asiat oli siinä niin kuin hengellisesti, että oli semmoista tiettyä uskonnollisuutta, mikä ei olisi katolilaisuuttakaan, että semmoisia niin kuin, en ole niitä tapoja ottanut edes takaisin enää, että nytkään, mutta oli kyllä näitä, että se on 2 vuodessa tämä prosessi sitten, kun mä oon sairaamaan kirkosta, että se on yleensä, kun seurataan jotain, seuraat jotain lahko-opettajaa, alat seuraamaan, niin se on se hedelmä, että se 2 vuodessa saadaan se aikaiseksi ja se väännös siitä, niin että nekin kommentit käyn itse asiassa poistamassa jo sieltä. Ja, et niin siinä niin kuin... sä aloitit oman YouTube-kanavan, eli sä rupesit nyt jälkikäteen ajateltuna itse harhaopettajaksi, onko niin? Joo, kyllä näin, että siinä kävi kyllä Poistit silleen. Sitten niin. Että näin, että sitten kyllä sitten niin kuin maunolaisuus, sehän on, sen, no, siis maunollahan on se, niin vähän silleen vähän siis näistä hänen teologiaansa, niin paljastunut jälkeenpäin, että sehän on se, että ei tarvitsisi periaatteessa mitään tekoja, että pelastuu ihminen. Mutta tämähän on raamatullisesti aika kestämätön, koska kyllä Juudan kirja ja sitten Jaakobin tekstitkin puhuvat tästä teoista kuitenkin, mutta siinähän Mauno tietenkin oikeassa, että meidän omassa lihassa voidaan yrittää, että se pyhä henki, joka täytyy saada meissä se aikaan, se, että me voidaan tehdä ylipäätään. Että jos minä yritän itse jotain toteuttaa, älä tee tätä ja tätä, niin ei varmaan onnistukaan eikä onnistukaan. Et siinä se on ihan oikeassa kyllä, mutta se, että ihminen voisi pelastua, vaikka eläisi jossain ihan hirvittävissä synneissä ja eikä mitään parannusta, niin eihän tämä kyllä, että kyllä. Niin, tämä Juudaksen kirje itse asiassa aika mielenkiintoinen, kun se puhuu siitä niistä, jotka on luikerellut joukkoon, jotka opettaa, jotka kääntää Jumalan hyvyyden törkeydeksi ja muistuttaa sitten, että Jeesus kyllä pelasti kansansa Egyptistä, mutta tuhosi sen jälkeen, jotka eivät luottaneet häneen. Ja sen jälkeen sitten samanlainen esimerkki ovat Sodoma ja Gomorra, missä oltiin seksuaalisesti holtittomia ja himoittiin vääriä asioita. Ne saivat tuomion, joka varoittaa muita ikuisesta tulesta. Ja sitten myöhemmin, että voi heitä, he ovat sännänneet Bileamin harhapolulle Korahin tavoin kapinoimalla. He ovat hankkiutuneet tuhon omiksi. Korahin kapinassa oli kyse kapinasta niin kuin Jumalan asettamia johtajia, eli papistoa vastaan. Niin tämä on mielenkiintoinen kohta, kun tietynlaisessa protestantismissa painotetaan sitä, että ei ole mitään pappeja ja kaikki uskovat on yhtä arvokkaita tai samassa asemassa, ei ole hierarkiaa, kaikki on pappeja ja niin edelleen. Niin tässä puhutaan Korahin kapinasta myös Uuden liiton aikana, verrataan ihmisiä siihen. Ja näin. Eli sä sitten ajauduit pois pappien auktoriteetin alta ja kyseenalaistit katoliset papit ja uskoit muita lähteitä sitten. Kerro vähän sitten, mikä sai sut miettimään asiaa uudestaan, ja se on aika iso päätös lähteä. Oliko se ihan virallinen, kävitkö sä sanomassa kirkossa, että ottakaa pois mun nimi sieltä kirjoista, ja miten sitten niin kuin pääsi käymään sillä tavalla, millaista oli tulla takaisin, oliko häntä koipien välissä uudestaan vai ja koitko itsesi juudakseksi vai miten, se on aika jännä. Tämmöinen vaikuttava tai kovakin kohtalo, tai jos miettii, että ei ihmiset hevillä niin kuin vaiha uskontoa, niin sä oot vielä pari kertaa tehnyt, niin kerro siitä viimeisestä vaiheesta. Joo, siis kyllähän se silleen, että se piti käydä netissä tekemässä tämä ilmoitus tästä eroamisesta, ja siinä on kirkkoherran kanssa tietysti keskustelu näin, mutta ei sille niin kuin mitään erikoista ollut siinä, mutta kyllä se tietysti silleen, että se hengellinen tila oli jo siinä sitten, oli kyllä se, oli jo sitten erilainen, että sitten huomasi, että kyllä se niin kuin, että niin kuin, mitä tämä on nyt tämä hapate, vääränlainen hapate saanut aikaiseksi, niin kyllä se on näin, että se kyllä se on näin, että turmelee ja sitten niin kuin saanut aikaiseksi tämän eroamisen, niin,
mitä tämä Juudankin kirja puhuu, niin auktoriteetin alta pois, että sehän olisi niin kuin paha asia, ja näinhän uskoinkin sen tietenkin, ja paavi ja näin, niin kuin, ja sitten piispat ja näin, mutta kyllä sitä sitten kun jälkeenpäin tutki, niin kyllä ne löytyy sitten apostoliset isät ja sitten niin kuin takaisin, niin oikeastaan no, se on niin erikoisia sattumuksia, miten se takaisin tuleminen, no se on niin kuin kaiken onneksi, että mun toinen jalka oli jäänyt kirkkoon sisälle toinen jalka, ja sitten oli tämä paavi Benediktus 16, tämä ensimmäinen osa tästä Jeesus-kirjan, on ensimmäinen osa, josta loppuosalla sitten tämä eukaristi avautuu, että siinä ymmärsin oikeastaan ja sitten raamatusta katoin, että kun vapaat suunnat ja protestanttisuus leikkaavat, kun neljä evankeliumia ilmoittavat tästä eukaristiasta ihan selkeästi, he ottavat sieltä mielellään leikkelevät näitä jakeita, että sieltä otetaan vaikka Matteuksen evankeliumissa on sitten tämä puhutaan eukaristia yhteydessä syntiä anteeksi anta. No nämä erotetaan sitten toisestaan. Tästä muun muassa Mauno Mattilan kanssa kävin pitkän debatin ja sitten siinä niin kuin, hän niin kuin erotti ne siinä erikseen, vaikka kyllä se on siinä ehtoollisen yhteydessä on selkeästi. Ja sitten kun on mitä sitten muutkin evankeliumit ja sitten mitä vanha liitto siitä myöskin, tästä, että Israeli piti sisälmyksyneen päivineen syödä. Siinähän on siis, että siinä on ehtoollisleivässä on myös veri ja sekä ruumis. Että siinä se voi ottaa pelkkänä leipänäkin. Pääsiäiskaritsa piti syödä, kyllä. Ja Kristus Jumalan karitsana sitten syödään uuden liiton ateriassa tämä typologia. Mutta mitä se paavi Benediktus sanoi, se mua kiinnostaa, koska mä oon hänestä väikkärin tehnyt, niin on iloinen, että hän on voinut vaikuttaa positiivisesti. Joo, kyllä mä se paavi, jota arvostan kyllä korkealle, ja vaikka tässä olin tässä luopumuksessa, niin jostain syystä vaan niin kuin, en häntä suostunut mitenkään. Oikeastaan niin kuin, vaan saatun loukkaantuakin siitä, kun sanottiin, että montakaan nyt usko on johtanut kääntymykseen, ja enkä kaikessa ollut samaa mieltä, että kyllä se jossakin oli hyvin katolismyönteinen, ja tämä pappeuskysymyskin katoliskirkossa, niin tuolla tavalla niin kuin tunnustin tämän selipaattipappeuden, tunnustin ja jotain asioita, katolisia asioita, ja tästähän ei tykätty yhtään sitten, että mulla on näitä tiettyjä asioita. Näistäkin pitäisi tehdä pesäeroja. Niin, että se ei riittänyt, että sä tulit helluntalaiseksi ja jätit katolisen kirkon, vaan sun olisi pitänyt sanoa irti kaikesta mahdollisesta katolisesta. Niin, että siinä olisit se on. Kelvannut. Niin, olisin kelvannut, että ei mä kyllä näe, että jos mä sanon, että jos mä olisin tulenut, että jos mä tänästä luovun, niin olisin luovun kristin uskosta, että en voi tehdä tätä. No miten sä kuvittelet, että mikä sai sut, miksi sut oli mahdollista niin kuin tuolla tavalla sitten saada halpaan? Niin se on se koronapandemia siinä varmasti ja varmasti se liiallinen kiltteys ja ei uskalla sanoa sitä ei. Että siinä varmasti ja sitten niin kuin sanoit, että mun tää lievä kehitysvammanikin, mikä ei nyt esimerkiksi näy päälle päin, mutta se on osittain, mutta on silleen kasvanut tossa, että ei nyt ihan ketään vaan ala kuunnella enää, että siinä Niin. Kyllä, että kyllä silleen, että ei kannata kuunnella netissäkin, jos on, niin kannattaa ehkä jotain katolisia kanavia, ja, tai sitten joku, jos haluaa helluntalaista, niin ehkä helluntaseurakunnan YouTube-kanava on ehkä turvallisempi kuin jotain yksittäistä opettajaa, eli teillähän sitten on jonkun auktoriteetin alla, jonkun joo, niin mä muistan alla. Myös, kun sä silloin teit Mauno Mattilan kanssa videon ja hän lähetti mulle terveisiä, niin mä lähetän nyt takaisin. Niin siinä lopussa te sitten suosittelitte vähän silleen, että, no, että ei oikein voi mitään suositella, ei heillä ole tällaista kanavaa, että oikeastaan vaan omaa kanavaa suositeltiin, niin siinä mun mielestä se on vähän niin kuin aika varma väärän opettajan merkki, jos ei oikein ketään muuta voi suositella kuin itseään. Mutta no joo, kaikella yritetään parhaamme nöyryydellä ja rakkaudella eteenpäin, ja jos tuodaan niin kuin takaisin fokukseen tämä keskustelu tähän sanaan, josta on tarkoitus tänään jutella, eli Juudaksen kirja. Tämähän ei ole siis sen pettäjä Juudaksen kirja, niin kuin ehkä joku saattaa vähemmän perehtyneenä niin kuin sekoittaa, niin oli toinen Juudas, joka tässä esittelee itsensä Jaakobin veljeksi tässä kirjan alussa. Ja hyvin varhainen kristillinen kirje, joka on Uuden testamentin ehkä vähemmän tunnettuja kirjeitä, niin mitä sä, Jyri, haluaisit tästä luvusta nostaa esille? On se sitten
käännöksestä tai sisällöstä saat vapaasti tämän luvun äärellä nyt vähän meitä sitten opettaa tai valistaa tai jakaa jotain, mitä mieleen Joo. tulee. No nämä 12 lukuhan, tai se, mitkä tämä jae siis tuosta, niin Raamattu kansalle mukaan niin puhuu paremmin oikeastaan tämä. Nämä ihmiset ovat häpeätahroja heidän rakkausaterioillaan. Juhliessaan röyhkeästi ja kestitessään itseään, he ovat hedelmättömiä. Tuulessa ajelehtiviä pilviä, myöhäissyksyn puita hedelmättömiä, kahdesti kuolleita juuriltaan repäistyjä. Eli justiinsa tässä niin kuin on nämä hedelmättömiä ja kahdesti kuolleita juurilta repäistyjä. Eli siinä just on niin kuin, näkee tämmöinen niin kuin, juuri kun tota, niin kuin, semmoisen opetus, jossa ei niin kuin, ole sitä juurta, että siellä ei ole sitä, niin kuin, ei ole se katolisen kirkon se yhteys kokonaan, ei ole raditiota, ei ole sitä opetusvirkaa ja ei ole paavia eikä ole sit piispan alla olla ja niin kuin pappien, niin siinä on tämä juurettomuus tulee ja sitten ollaan jo kahdesti kuolleita jo, että siinä niin kuin näkyy nämä hedelmät ihan selkeästi, että vaaroja on aika isoja ja huomasi sitten, niin kuin vaikka niin kuin on saanut Kristuksessa kyllä synnit anteeksi ja näin, mutta sitten ne kiusaukset paljon kovempia ja sitten huomaa, että se on se kiusaus paljon isompi, kun sakramentit puuttuu kirkon kanssa. Että se on niin kuin huomannut, että kun on se sakramenttiyhteys, niin se on paljon helpompi. Että se on niin kuin, että ei se mikään niin kuin sitä, niin kuin sitä porttoa väitetään, että se on niin kuin sitä ilmestyskirja 17. luku, että siellä on tätä porttoa. No en ole sitä porttoa vielä kyllä löytänyt mistään kirkosta, että missä se on se portto, mistä te väitettiin. Niin. En ole Eli on löytänyt. Tämmöisiä hengellisen sodankäynnin aseita enemmän, tai miten sanotaan, että sakramentit on tämmöistä niin kuin ravintoa, että on niin kuin enemmän ravintoa tarjolla tai enemmän niin kuin aseita tähän taisteluun. Niin, Niin se joo. on, että se auttaa näiden kiusausten hetkellä, että niitä ei ehkä niin voimakkaasti tuu sillä lailla, että no, se on tietenkin taistelu joka päivä, mutta Niin. ne ei ole sitten niin, ehkä niin pinnalle tuu sit sillä lailla, että, kun, Niin. että puuttuu tämä sakramentaalinen yhteys sitten, että Joo. se on niin kuin. Mutta eikö sulla myös siellä helluntailaisuudessa oli joitain asioita, joista sä pääsit eroon niin kuin tässä kilvoittelussa, josta et ollut päässyt katolilaisena, että sielläkin jonkinlaisen armon sä sait siinä yhteydessä? Joo, kyllä se pyhä henki on tietysti, onhan sielläkin pyhä henki, mutta sitten että ihan kaikkea pidetään pyhänä henkenä, niin sitä en kyllä ihan allekirjoita, että siitäkin video ja osahan siitä nyt suuttukin tietenkin sitten tästä suuttu, mutta se kun sanoo totuuden, niin kuka siitä nyt tykkää sitä totuudesta sitten, jokuhan sitten suuttuu aina, mutta Niin. ei ole tarkoitus loukata, vaan olisi tarkoitus, että mietittäisiin vähän sitä, että jos se on kuitenkin hyvinkin oma järki kuitenkin, joka siellä Niin. kuitenkin puhuu, eikä pyhä henki. Se on hyvin mahdollista. Mutta tämän jälkeen, kun me ollaan kuunneltu sinua vähän, niin kuulostaa, että sä oot aika nyt katolinen ja kriittinen sitä kohtaa, missä sä olit ennen taas tässä välissä. Mutta toisaalta, niin kuin alussa mainittiin, niin sä oot kuitenkin kaikesta huolimatta myös nykyään helluntailainen, edelleen kuulut helluntailaiseen seurakuntaan. Kerro, kuinka tämä on mahdollista ja mikä on tämä katolis-helluntailainen niin kuin identiteetti, että mikä sussa on sitten vielä helluntailaista tai mikä idea siinä on, että on kahdessa samaan Joo, aikaan. kyllä mä silleen, no, silleen koen, että vaikka kun toi Malmin Saalem-seurakuntahan se on yhdistyspohjainen, että sitten siihen, että kyllä se on hyvä siinä olla, kun siellä on kuitenkin sitä hyvääkin paljon ja on mahdollista, että jos on joku semmoinen ei-syntikysymys, vaikka joku just lutarukoilla ja rukouskokoukset ja noin, niin kyllä se on ihan hyvä siinä olla, että vaikka sittenkin katolisen opin kautta siitäkin tulkitsen niitä puheita ja näin, että se on tietysti, että annettu kirkko antanut näitä välineitä sitten näitä näihin puheihin tulkitsemiseen sitten niin kuin, ja mitä siinä että on paljonkin ihan Toisin oikein. sanoen tämmöinen rukousyhteyden takia ja kristillisen yhteyden takia ja hyvän myöskin opetuksen, mitä voi sieltä saada, niin sellaista asioiden takia. Ja tosiaan tämä, että se ei ole uskonnollinen yhdyskunta, vaan yhdistys, niin sitten se poistaa sen esteen tässä tuplakuulumisessa. Joo, se poistaa sen ja se on niin kuin just, että se on hyvä siinä ja silleen viisautta, että kannattaako sitä nyt ihan mainita kaikille tuon katoliskirkossa ja näin, että Niin. viisaus siihen, että paljon Tilanteen mukaan.
ja silleen niin kuin, mutta silleen yllättynyt, kuinka siis on toi antikatolinen ajattelu, kuinka syvällä se on ihmisissä. Että se on, ajatellaan, että eletään 2024 lukua ja sitten ikään niin kuin elettäisiin vielä 1500-luvulla näissä asioissa edelleenkin, että kuinka pinnallisia ne on, että siksi koen omalla YouTube-kanavallanikin, että tuoda sitä katolista oppia, mikä se on se katolilaisuus ja näin, että ihmisille avata sitä kysymyksiä, että mikä se on, että tunnetaan liian huonosti, että se siinä varmaan isoimpia kynnyksiä on, että ei siellä ole mitään, mitä he väittävät ja näin, mutta toivon, että niin. Kristus voisi johtaa heitä takaisin tähän oikeaan yhteyteen. No, jos vielä palataan takaisin tähän lukuun, niin sä äsken luit Raamattu kansalle -käännöksestä. Tarkoitus olisi tässä sarjassa puhua vähän myös tästä UT2020 -käännöksestä. Onko tämä Raamattu kansalle vähän niin kuin King James Onlyism, että King James Raamattu käännös on joidenkin mielestä ainoa oikein inspiroitu englanninkielinen käännös, niin oletko sellainen Raamattu kansalle fundamentalisti, että mikään muu käännös ei sovi, vaan suostut vai suostutko? Oletko nyt lukenut vähän tätä UT2020 ja mitä sanottavaa siitä? Joo, kyllä siis on fundamentaali tämän asian suhteen. Et kun katsoin, niin täällä oli sanoja, jotka itse asiassa puuttuu tuosta UT2020-käännöksestä. Siellä oli tämä sana sielullisuus puuttuu ja musta muita tämmöisiä. Siellä oli näitä, niitä siellä on näitä, tämä holtittomuus ja tämmöisiä sanoja, niin musta niin outoja, että kyllä jos ei ymmärrä sanaa vanhurskauttaminen ja näitä, niin ne pitäisi pystyä selittämään ihmisille sitten hyvin, tai jos se niinku pitää sen takia tehdä joku parempi käännös, niin kohtahan meillä on sillä lailla, että meidän pitää laittaa ikonit jonnekin jonkun seinälle, että ymmärretään, mikä on Raamattu. Jos joku ei saa lukea kohta, niin tämä on pahimmillaan se tilanne, että ollaan samassa tilanteessa kuin 1000-luvulla. Että niin. Joo. Mutta oliko tässä Raamattu kansalle kääntäjille joku erityinen inspiraatio, vai onko senkin kuitenkin inhimillinen käännösyritys, joka voisi olla joissain epätäydellinen, joku muu voisi tehdä paremman käännöksen? Oletko sä vertailu alkutekstiin, että se menee just samalla lailla kaikissa? Joo, siis alkuteksti on Reikkaa ja isä Martilta sen kanssa, kysyn isän kanssa, itse käyttää sitä, niin se on hyväksi Reikkaahan se on. todettu. Niin, hyväksi todettu, vaikka siinä nyt tässä Pietarin tunnuksesta, kun se puuttuu, että se on se sana seurakunta siinä, mutta mä en usko, että se nyt vie kadotukseen, vie semmoinen sana sieltä, että Niin. vaikka siitä puuttuu se, että seurakunnistahan se kirkkokin koostuu, että ilman varmaan seurakuntia ei olisi kirkkoakaan. Että Niin. Joo, mielenkiintoista. Katolilaisten keskuudesta Raamattu kansalle -käännös ei vielä ole hirveän laajasti tunnettu, niin ehkä tämä nyt voi olla semmoinen pieni mainos sille, että tutustukaapa nyt siihenkin käännökseen. Olisiko muita jakeita tai kohtia tästä Juudaksen kirjasta, jota haluaisit nostaa esille, tai ajatuksia? Joo, mä oikeastaan niitä vähän selailin tuossa, että mitä siinä olisi niin kuin semmoisia. Siinä samalla kun mietit, niin mä haluaisin heittää semmoisen, että tämä Juudas viittaa kahteen eri apokryfikirjaan tässä. Se siteeraa kirjoja, jotka ei kuulu Raamattuun, ja se on niin kuin tällä katolisesti ajateltuna niin, ja vanhakirkollisesti ajateltuna, niin ehkä sä mainitsit tuosta traditiosta, että tähän niin kuin uskon traditioon tai perintöön kuuluu niin kuin paljon asioita, pitkä historia, jossa on muutakin kuin Raamattu, ja vaikka niillä ei ole sama status kuin Raamatulla, niin silti on hyvä tuntea koko se historia, mitä juutalaiset on käynyt läpi ja mitä kirkko on käynyt läpi, just apostoliset isät sä mainitsit ja näin, niin tämä Juudan kirjekin viittaa näihin apokryfikirjoihin, niin kyllä meidänkin kannattaisi lukea muutakin kuin pelkkää Raamattua, vaikka totta kai Raamattu on niin kuin erityisasemassa. Näin se on, ja kyllä mun mielestä niin kuin on niin kummallista, mitenkä niin kuin tämmöistä niin kuin näin siis deuterokanonissa ja tekstejä. Esimerkiksi tuossa Paavi Benediktus 16 kirjassa oli tästä, se oli se toinen luku viisauden kirjasta ja 10 jakeesta eteenpäin, niin tässähän ylipapit ja variseukset käyttivät silloin, kun Jeesusta ristiinnaulittiin, niin he käyttivät näitä jakeita, missä he pilkkasivat, että tuomitaan hänet häpeälliseen kuolemaan, ja ne käyttivät sitä, että no okei, no sitten olisi evankeliumeissa olisi epäraamatullisia lainauksia silloin, jos nämä tekstit ei kuuluisi Raamattuun.
okei, evankeliumista pitäisi poistaa sitten tekstejä, jos siitä ei saisi kertaa, ne ei kuulu Raamattuun. Et Niin siinä kyllä, vähän, niin. joo, Uudesta testamentista löytyy tosiaan viittauksia ja jopa sitaatteja näistä deuterokanonisista, mitä me kutsutaan deuterokanonisiksi ja sitten protestantit apokryyfisiksi. Kyllä. Niin, löytyykö sulla vielä joku toinen teema siinä tai jae, mitä halusit tuoda esiin? No, tämä niin synkistelyyn menettää koko aihe, niin tätä 23 ja No niin. toiset pelastakaa tulesta temmaten, toisia taas armahtakaa kavahtain heitä inhoten ruumiin tahraamaan vaatettakin. Joo, mitä sä tällä ymmärrät? Se on niin kuin tulesta temmat, eli toiset pelastakaa tulesta temmaten. Toisia taas armahtakaa kavahtaa heitä inhoten ruumiin kavahtavaa. Eli se on niin kuin, niin pitäisi niin kuin auttaa tähän pelastukseen tulesta temmaten, eli siinä niin kuin, että se on niin kuin. UT2020 sanoi, että kaapatkaa turvaan tulesta ne, jotka voitte. Joo. Ja muita armahtakaa, että niitäkin vaikka me voida joitakuita pelastaa tulesta, niin silti meidän tehtävä on myös armahtaa niitä joka tapauksessa. Että Aika siinä hieno. vaikka sitten nyt on näitä valheopettajia, tämä on Mattilaa, Niin, näitä ollaan armollisia heillekin. Petri Paavolaa ja mitä näitä muita on Sanois sitten. muuta Petrillekin terveisiä, siinä on toinen malliesimerkki. Että Kyllä. että ei ole tarkoitus tuomita, vaan että he tekisivät parannuksen ja Seuraava löytäisivät jae. Kristuksen. Jumalalla on voima estää teitä eksymästä väärälle polulle. Hän voi asettaa teidät riimujuhlassa viattomina kirkkautensa eteen. Joo, no hei, ehkä tästä, jos sulla jäi vielä lause kesken, niin saat jatkaa, mutta jatketaan myös kohti riemujuhlaa, joka on edessä, eli juhannuksen riemujuhlaa. Niin mitä ajatuksia sulla on, mitä juhannus merkitsee, mitä se sulle merkitsee, millaisia suunnitelmia. Sulla on tuolla hieno Johannes Kastajan kuva taustalla, niin juhannus täytyy muistaa, että se tulee Johannes Kastajasta. Se on Johannes Kastajan juhla ja keskikesän juhla, jonka jälkeen sitten valo vähenee. Johannes sanoi, että minun täytyy pienetä tai tulla pienemmäksi ja Kristuksen täytyy tulla suuremmaksi. Eli siitä menee se 6 kuukautta jouluun, eli Johannes syntyi 1,5 vuotta ennen Jeesusta. Niin, mitä juhannus merkkaa ja mitä meinaat juhannuksena tehdä? No ei sinne varmaan sen erikoisempaa, mutta se mökille ja tolleen ja sitten tuossa niitä. Kyllä se on iso juhla tietenkin, että Johannes Kastaja siinä, niin se on tietysti se on se syntymä ilmoittaminen, joka itse asiassa tulee sitten, se ei ole ihan, se tulee tuossa sunnuntaina illalla, on sitten tämä aatto ja sitten maanantaina varsinainen juhla sitten, mutta Niin, ja kuitenkin Johanneksen nimipäivä näkyy nimipäiväkalenterissakin. Ja aika monilla meistä on se nimi, että siellä on Juha ja Juho ja Hannes ja Hans ja Johannes ja Juhani ja Juhana. Moni suomalainen on tämän kaverin kautta saanut nimensä. Ja sehän tarkoittaa, että Jahve on armollinen, sitä se nimi tarkoittaa. Joo. Eli perinteinen suomalainen mökki juhannus. Joo, semmoinen ja sanan äärellä, ettei varmasti ihan sillä lailla, niin kuin, Niin. ehkä sitä mökkeille se on tapana semmoisia, niin kuin, että niin kuin, enemmänkin tämmöinen niin Johannes Kastajan teemana enemmänkin, että ei ole tämmöisiä niin kuin suomalaisilla tapoina, mitä ne on nämä pakanalliset tavat, että niistä, että ehkä perheen keskellä se on vähän haastavaa on tietysti on, että on ainut siellä uskovan, että serkkuni nyt taitaa nyt olla, joka on uskossa kyllä, mutta sitten siellä on nyt muita, mutta sitten niin kuin, mutta ehkä voi sitten siinä Ajatteleksä, olla semmoisena. ettei kokkoa saisi katella? Niin, mutta ehkä siinäkin voi jotain nähdä sitten semmoista, että Vaikka, että nähdä synti hengen. palaa, se muistuttaa siitä tulesta, josta meidän pitää Niin. ihmisiä kaapata pois. Niin se voi ehkä, se on se Niin. tuli siinä, mikä muistuttaa silloin, Niin. että meidän pitää Kyllä. kaapata pois sieltä. Niin. Joo, se on hyvä. Vielä viimeinen kysymys tuossa, kun sulla on kastekuva, niin menitkö sä uudelleen kasteelle siellä, kun sä tulit helluntailaiseksi? Joo, kyllähän siinä tuossa 2020 jouluna, että se oli Joo. silloin kävin kyllä.
miten sä nykyään suhtaudut siihen asiaan sitten? Vähän, onko vaikea kaksijakoisesti? No siis kyllä Raamatus tietysti on tämä, että Johanneksen parannuskaste oli tietysti tämä, mikä kastettiin ja aikuisena niin kuin siinä, mutta Raamatustahan ei löydy siis ihan, jos mennään ihan radikaalisti mennään, niin eihän sieltä löydy lapsien kastamista. Mutta jos sitten löytäisin historiallisia lähteitä ihan alkukirkon, ihan sieltä alueelta, niin silloin sen pystyisi omaksumaan, mutta mä haluaisin ihan lähteitä tässä silloin, että silloin sen Joo. voisi, että jos siitä nyt ihan löytyisi ihan, jotka olisi lähellä niin kuin apostoleita, niin näiltä, niin Joo. silloin se olisi ihan, silloin mä voisin sen omaksua. Että se on vähän mulle vähän haastava sen takia omaksua tämmöinen, koska mä haluaisin saada siitä ihan dokumenttia Sä ihan. oot vielä vähän matkalla vaiheessa tässä asiassa. Joo, voidaan jatkaa tästä. Antti Laatola on hyvä kirja kaste kirkon alkuaikoina. Ja sitten mitä mä oon Ireneusta tutkinut, niin Ireneus oli Johanneksen opetuslapsen Polykarpoksen opetuslapsi, ja Johannes opetti Polykarpusta, ja Polykarpus opetti Ireneusta, ja Ireneus kyllä tuntuu vahvasti viittaavan lapsikasteeseen, että se on aika varhainen semmoinen, mutta voidaan palata siihen joskus toiste. Mielenkiintoista mä itse yritän käydä juhannuskonferenssissa Keuruulla, siellä on helluntailiikkeen juhannuskonferenssi, niin muitakin katolilaisia kavereita sinne on ilmeisesti menossa ainakin muutama kappale, että yritetään tällaista katolishelluntalaista yhteyttä pitää yllä. Niin kuin Paavi Franciscus puhuu, niin kuljetaan yhdessä ja rukoillaan yhdessä. Sitä kautta voidaankin lopettaa nyt sitten yhteiseen rukoukseen. Eli jos sopii, niin johdetaan meidät pieneen lyhyen tämmöiseen päätös, kiitos ja juhannusrukoukseen, Jyri. Sen jälkeen kun lopetat, niin kiitetään kaikkia ja aamineen painetaan sitten stoppia. Joo. No kiitos Herra Jeesus Kristus tästä sanasta ja että mahdollisimman moni voisi löytää sen oikean totuuden sinussa ja palata tämän oikean tradition äärelle ja että voisi todella avata sen nämä kirjoitukset ymmärrettävällä tavalla myös näille harhaopettajille, että on siunata näitä ja löytäisivät todella sinut miettiä näitä, että on pyhä henki heille, että he voisivat niin kuin inspiroida heitä oikein ymmärtämään nämä kirjoitukset ja että ottamaan se koko ilmoitus, että he voi todella niin kuin tähän koko ilmoitukseen eikä vaan niin kuin oma järki, että se voisi poistua, väistyä kokonaan tieltä ja tulla tämä sinun tuntemuksesi tuoksuja Kristuksessa Jeesuksessa. Aamen.